päivää. Täällä on Tuke. Täällä on Miksu. Noin. Ja sitten me ostettiin tämmöset. Avataan nämä. Toivotaan, että tulee jotain hyvää. Ja tää on tosiaan eka video meidän yhteisellä kanavalla. Just näin. Sanokaa kommenteissa, jos mä avaan tämän jotenkin. Jos en avaa tätä oikein, koska en ole ennen avannut näitä, koska niin. Pistäkää kommentteihin oikein tapaa, miten nämä avataan. Tai voi olla, että oho. No. Eli avataan nämä. Noin. Avataan tää näin, koska tää niinku auki. Mä en saa avata tätäkään. Ihan helppoa. Joo, Miksu aukaa. Oota. Ja sitten käyn ne sillä, että... Juu, tiedän. Uulala. Pistetään pois. Eli odotas. Miksu, odota. Eli siis... Otetaan tämä tästä pois. Sitten katsotaan. On siisti. Juu, mä en siis tiedä näitä Pokemoneja kauheasti. En ole kauheasti availlut. En ole mikään Pokemon-fani. Tää on siisti. Sitten on siisti. Sitten tämmöset tuli. Ei mitään hyviä. Sitten katsotaan Miksun. Pistetään. Niin. Nice. Näytätkö sä sen katsojille nyt? Oi joo. Eiku joo, sehän oli just äsken. Joo. Hyvä. Tuo on oikeesti hieno. Tää. Juu, on siisti. On ne siisti. Siis tuliko sulla sama kuin mulla? Joo. Äijä. Hei, ottakas. Meille tuli samat. Nice. On muuten siisti. Mulla on Tealsia jotain, hei. On. Hetkonen! Mä sain saman. Äijä sai tuplaa. Mikäs ton Pokemonin nimi on? Electabusin saa tuplan. Joo, ihan kusin. Ja lopussa Vesi. Pelkät holot tuli molemmille. Joo. Eli tää video oli siinä. Ja tossa on siis Miksun kuvaus siinä. Ja minä lähden pakoon. Jaa, Nuppu alkoi haukkuu Miksulle. Joo, Nuppu, syö Miksu. Syö hänet. Hyvä painaa tykkäystä ja tilata kanavaa. Joo, ja sitten tällä hakusanalla löytyy siis mun oma kanava. Joten Ja tällä mun. Joo, ja tilatkaa ne molemmat kanavat. Nähdään sitten ensi videossa. Moikka!